Kuuluuko lavalle kaikki? Tami kunnossa. Selväksi, niin nämä biisithän siis tietysti on noin 35 vuoden takaa Kouvolasta. Nämä on niitä, mitä me osattiin. Niin, ja sitä paitsi toivottavasti Karpolaan asia. Yksi rakas ihminen on täällä mukana. Siellä, täällä, tuolla, kiitos kaikille, mutta tää on omistettu yhdelle ihanalle naiselle. Thank you.
Kiitos. Ei siis näin mietin oppinut soittamaan.